Mutta sitten kun tulee kysymykseen tällainen Jumalan etsintä, kun ihminen alkaa puhumaan Jumalaa tai etsikää Jumalaa silloin, kun hänet löytää voidaan, huutakaa häntä avuksi silloin, kun hän lähtee on. Joo. Se on ihan samanlainen kuin minä, monet ihmiset. Ihan sama. Isäni sanoi, että kuule poikani, minä olen sinulle vuosikausia puhunut, että tulisi tehdä parannus, eikä juosta tuolla tansseissa ja alkoholia käyttää ja muuta. Ja minä kun tulin kotiin sitten ja taas isä aamulla huutaa, että ala nousta synnin yöstä, ala taivaalta juosta. Minä menin filttiä korvina ja sanoin, että juu, kyllä. Mä olen joskus rukoillut ihmisten puolesta, jotka on ollut jälkeenpäin tullut sanomaan, että veikko mä parannan, kun sä rukoillut kerran. Yhdessä katkaisun huomossa varin, katkaisun asemalla yksi kaveri sanoi, että se oli puhumassa kerran siellä silloinliitissä ja se oli itse ihmeellinen juttu, kun sä puhutin, se sun puheessa koskettiin mua hurjasti. Ja silloin mä en sitä vielä niin kuin tajunnut, mutta ei myöhemmässä vaiheessa. Mä rupesin funtsaamaan, että puhuuko toi Veikko totta. Onko se itse alkoholisti? Onko se itse kokenut noita kärsimyksiä, mistä se puhuu, että ihmiset kärsivät? Onko se itse kokenut? Onko se itse ollut linssarina? Onko se itse ollut jossakin linssimestossa, jossakin yöllä mettässä tai jossakin jossakin hoitolassa ja lapset lastenkodissa? Onko se ihan totta, että se on itse laittanut lumilinnan tuonne Oulun kylän metsään nukkunut siellä ja eikä ollut mitään duunia, ei ollut työtä, mutta onko se ihan totta? Mutta kun ne kuuli sitten mun todistuksen, vilpittömän kertomuksen niistä asioista, onko se ihan totta, että se on nyt sitten jossakin naakerissa ollut? Onko se ihan totta, että se on nyt monta vuotta ollut raittilla ja kuivilla? Onko se ihan totta? Mä sanon, että jos et usko, niin olla uskomatta, mutta jos kuvittelet, että mä teeskentelen olevani 30 vuotta raittilla, niin hyvin on teeskennellä. Koita sinäkin teeskennellä. Olla 40 vuotta raittina, niin kyllä ihmiset ihmettelee, että kyllä on hyvä näyttelijä. Tavalla tai toisella me monet ihmiset olemme näyttelijöitä ja näyttelemme hyvin. Mutta sitten kun riisutaan ne maskit pois, että kuka sä oot ja mitä sä oot tehnyt. Herra tahtoo tuoda sinut ja minun siihen tilanteeseen. Mä menen peittoa korville, kun isä saa parannus. Mutta edellinen päivänä, kun ruvettiin poikaa riisumaan, niin oli vaarallisena alkoholistina pidätettynä. Pyssyt paukkuja lämmätti. Kato, mut vietiin vaarallisena alkoholistina pidätysseliin, jossa mä olin 3 vuorokautta. En saanut ainuttakaan pileriä paljon, joita mä olin siihen asti vetänyt ihan jatkuvasti. Enkä saanut minkäänlaista apua siihen, mä huusin, mä olin ryömisin maassa ja huusin Jeesus, ja huusin niin paljon kuin kurkusta lähti. Joo, puhu sinä mitä puhutaan. Mä sanon vaan näin, että kun vaan käy nekin koulut läpi, mitä on Peikkokin käynyt, niin hyvä on. Kyllä varmasti jostakin päästä ääni lähtee, varmasti. Kun ne kärsit, mitä monet kaverit on kärsit, ja monet alkoholistit, jotka on sitten lähtenyt evankelista viemään sanomaa linnaan ja katkaisua asemille tuonne kaduille ja kuille, niin kuin minäkin olen Jumalan armosta saanut tehdä. Joo, kyllä se on niin valtava juttu, että Jeesus voi pelastaa, niin kuin täällä ohjelmassa sanotaan, että ja tämän ohjelman etsikkona ei ole toivotonta tapa. Ei ole toivotonta tapausta. Ei ole toivotonta tapausta. Minä kerron tämän asian sitä varten, kun havaitsin sen, että täällä joku ehkä saattaa epäillä sitä, että onko todella niin, että toivotonta tapausta ei ole. Se on niin totta kuin Herra elää, niin totta kuin Jumala on antanut lupauksensa sanan ihmisille ja ihmiskunnalle. Olkoon se sitten vanhempi tai nuorempi, olkoon se köyhä tai rikas.
Jumala on antanut lupauksen ihmisille, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkisen elämä. Jumala tahtoo antaa iankaikkisen elämän, ja se elämä on hänen pojassaan, Jeesuksessa, Kristuksessa, meidän Herrassamme. Kiitos Jeesus. Katsotaan pimeiden valotaan tai häiritsemään tilannetta silloin, kun Herran henki oikein tahtoo valtaa, niin kyllä silloin alkaa liikettä. Kuule, minä sanon näille kaverille. Aivan oikein sanottu. Se on perkele. Se on saatana, joka sinut on pettänyt. Eikä sun mainitsi. Eikä yhteiskunta. Eikä naapuri. Eikä kirkko, ei mikään järjestö sinänsä, mutta on olemassa pimeyden valta ja sen Jeesus tiesi. Varas ei ole tullut muuta kuin tuhoamaan ja tappamaan, ja varas valehtelee. Mennä valimaan ja sinä menet. Se sanoo minulle kysyä. Ota ero ja sä otit sen. Et tahtonut kunnolla sovitella niitä asioita. Saatana sanoi, mitä sinä sovitat, ota toimeen. Tapa se, ne pääset siitä eroon. Hakkaa se, ne pääset siitä eroon. Se on perkele! Kuuluuko? Se on se, joka on perkele Suomen kansan alkoholismiin, havautiin, valheisiin, vääntiin. Siitä on sanattunut kotona, kaulussa. Seuraavassa erikunnaisuudet, kaikki on saatanan tekemään juonittelua. Ja siihen sun pitää herätä. Ja sano, perkele, minä en sua enää palvele, niin kuin minä sanoin siellä pidätyselissä. Ja saatana, sinä et ole minun johtajani tästä lähin enää. Älä sinäkään tästä lähin enää pidä saatana johtajana. Vaan sano sinä sille suuremmalle, jolla on suurempi valta, jolla on suurempi näkökyky nähdä ja tietää, mitä sä elämässä tarvitset. Sano sille, ja se nimi on Jeesus. Ja Jeesus sanoi, minä olen tullut tekemään tyhjäksi perkeleen teet kaikilla alueilla. Ihan joka alueella. Haurauksesta, valheesta, vääryydestä, kaikista perkeleen kotkot. Täydellisesti vapaaksi. Jeesus sanoi, kenet poika tekee vapaaksi, hän on täydellisesti vapaa. Mitä te tähän sanotte? Kenet poika tekee vapaaksi, hän